No niin, tervehdys kaikille ja kiitos mahdollisuudesta päästä avaamaan tämä syksyn live-seminaarikausi. Tosiaan nyt olisi tarkoitus puhua vähän ravinnonsaannin rajoittamisen vaikutuksista suorituskykyyn ja terveyteen, jotta meillä olisi nämä perusriskit ja taustatiedot olemassa ennen kuin sitten päästetään Kaisa puhumaan tarkemmin painon optimoinnista. Tässä esityksessä ensin kerron, miten sitä energiansaannin riittävyyttä arvioidaan. Sen jälkeen, mitä riskejä ja haittoja siinä riittämättömässä energiansaannissa mahdollisesti on, minkä verran näitä erilaisia ongelmia esiintyy ja mikä sitten on yksittäisten energiaravintoaineiden rooli. Ihan perusjuttuja. Suurin osa tai lähes kaikki urheilun parissa toimivat varmasti ymmärtää sen, että paino yleensä pysyy aika lailla vakiona silloin, kun syödään kulutuksen mukaan. Usein myös jaksaminen on tässä tilanteessa aika hyvää. No sit jos syödään enemmän kuin kulutetaan, paino nousee. Suomalaisessa yhteiskunnassa aika yleinen ongelma, ylipaino. Urheilijoilla harvinaisempaa, mutta toisaalta tämäkin voi olla jossain tilanteessa tarpeellista, jos esimerkiksi halutaan kasvattaa lihasmassaa. Sitten jos syödään vähemmän kuin tarvitaan, ollaan energiavajeessa, niin paino yleensä laskee ja jaksaminen ja vireystaso on sitten vähän heikentyneet sen seurauksena. Urheilijan energiansaannin riittävyyttä arvioidaan yleensä tämmöisen energian saatavuuskäsitteen avulla ja englanninkieliseen termiin perustuen se usein lyhennetään EA:ksi. Ja sillä tarkoitetaan liikunnan jälkeen jäljelle jäävää energiamäärää, joka elimistöllä on käytössä muun muassa palautumiseen, kasvamiseen, kehittymiseen ja normaalien elintoimintojen ylläpitoon. Ja matemaattisesti se voidaan laskea, kun energian saannista vähennetään harjoittelun aikana kulutettu energia ja jaetaan se kehon rasvattomalla massalla. Ja sen vuoksi nimenomaan rasvattomalla massalla, että yleisesti se kehon rasvaton massa, kudokset siellä niin on ne, mitkä sitä energiaa kuluttaa, että rasvan merkitys on varsin pieni siihen energian kulutukseen. Visuaalisesti tätä voidaan tarkistella tämmöisen palkin avulla. Koko palkki kuvaa energian saantia ja kun siitä vähennetään tämä harmaa alue, jolla tarkoitetaan harjoituksen energiankulutusta, meille jää tämä tumman sininen energian saatavuutta kuvaava palkki jäljelle. Ja niin kuin tässä esimerkissä, niin sitä energiaa on riittävästi elintoiminnolle, palautumiselle ja kehittymiselle, mutta sitten jos syödäänkin liian vähän suhteessa kulutukseen, niin saatetaan jäädä tänne punaiselle alueelle, jolloin puolestaan ei ole riittävästi energiaa tukemaan sitä palautumista ja normaaleja elintoimintoja. Koska tämä energian saatavuuskäsitteen ymmärtäminen on aika tärkeää tätä esitystä loppuun kohti mentäessä, niin otetaan vielä pari esimerkkiä, jotta varmasti kaikki ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Tässä esimerkiksi meillä on 50-kiloinen naisurheilija, jonka rasvaprosentti on 20%. Se tarkoittaa, että noin 80% on rasvatonta massaa. Ja tämä nainen tekee 2 tunnin harjoituksen, jonka aikana kuluttaa 1000 kilokaloria ja syö päivässä 2600 kilokaloria. Muistetaan, energian saatavuus on energian saanti miinus harjoituksen energiankulutus jaettuna kehon rasvattomalla massalla. Voidaan tehdä sieltä laskutoimitukset ja saadaan 40 kilokaloria per painokilo. No mitä tämä sitten tarkoittaa? Karkeasti energian saatavuuden riittävyyttä voidaan arvioida tämmöisten raja-arvojen avulla. Voidaan toki totea, että nämä ei absoluuttisesti toimi, mutta nämä antaa hyvin suuntaa. Eli tässä esimerkissä meillä on kohtalainen energian saatavuus. Yleensä optimitilanne on se, kun energian saatavuus on yli 45 ja sitten taas matalasta puhutaan, kun on alle 30. Ja siinä välissä on semmoinen kohtalainen alue, ettei välttämättä ole asiat vielä kovin pahasti, mutta ei myöskään optimaalisesti tue palautumista ja suorituskykyä. No entäs jos tämä sama naisurheilija tekeekin pitkän lenkin, jonka aikana kuluttaa 2000 kilokaloria ja syö kuitenkin saman verran kuin tämä ensimmäisenä päivänä, eli 2600 kilokaloria. Jälleen voidaan laskea, energian saatavuus on energian saanti miinus harjoituksen energiankulutus jaettuna kehon rasvattomalla massalla, ja meille jääkin enää 15 kilokaloria per painokilo vuorokaudessa, mikä on ehdottomasti täällä matalan energian saatavuuden puolella. No entäs jos meillä on 70-kiloinen miesurheilija, jonka rasvaprosentti on 10%, ja se harjoittelee saman verran kuin se ensimmäisen esimerkin nainen, ja kuluttaa sen noin
200 kilokaloria sen harjoituksen aikana ja syökin saman verran kuin se nainen, eli 2600 kilokaloria. Taas jälleen voidaan laskea energian saatavuus, on energian saanti minus harjoituksen energiankulutus jaettuna kehon rasvattomalla massalla ja saadaan 22 kilokaloria per painokilo vuorokaudessa. Eli jälleen ollaan tällä matalan energian saatavuuden puolella. Eli se mikä on tässä energian saatavuudessa tärkeä tiedostaa, niin sekä se harjoittelun energiankulutus että urheilijan koko merkittävästi vaikuttaa siihen, paljonko urheilijan täytyy syödä, jotta se energian saatavuus olisi riittävää. No, mitä tämä matala energian saatavuus sitten aiheuttaa? Kuten tästä kuvasta nähdään, niin se vaikuttaa hyvin moniin kehon eri toimintoihin. Mitä lyhytaikaisemmasta ja lievemmästä matalasta energian saatavuudesta on kyse, niin sitä niin kuin lievempiä, jopa huomaamattomia nämä oireetkin voi olla. Sitä nopeammin niistä päästään eroon ja sitä todennäköisemmin tilanne normalisoituu helposti. Mutta mitä pitempään ja mitä vakavampina se energian saatavuus jatkuu, niin sitä vakavammiksi yleensä nämä oireetkin kehittyy. Ja ennen pitkää puhutaan niin sanotusta suhteellisesta energiavajeesta, eli RETSistä englanninkieliseen termiin perustuen. Ja silloin yleensä alkaa olla jo merkittäviä ongelmia, jotka ei myöskään välttämättä kovin helposti ole palautettavissa. Yksi aika selkeä markkeri on naisilla kuukautiskierron häiriöt. Ensin kyse voi olla vain ovulaatio-ongelmista, myöhemmin kierron pituus alkaa pitkittyä ja lopulta sitten kuukautiset jää kokonaan pois, jolloin puhutaan amenorreasta. Miehillä erektiohäiriöt ja seksuaalinen haluttomuus voi olla semmoinen helposti huomattava markkeri, mikä voi tähän RETSiin myös viitata. Ja se mikä on tärkeää huomata, niin nuoret on poikkeuksellisen herkkiä näille oireille. Heillä keho vielä kehittyy, hormonitoiminta ei ole vakioitunut, minkä vuoksi sitten myös matalan energian saatavuuden tapauksessa myös näitä erilaisia oireita syntyy helpommin. Matala energian saatavuus vaikuttaa merkittävästi luun terveyteen. Se aiheuttaa monihormonaalisia muutoksia, jotka vaikuttavat negatiivisesti luuaineenvaihduntaan. Kuukautishäiriöillä kärsivillä esimerkiksi on usein huomattavasti heikompi luun tiheys kuin normaalikiertosilla, mikä taas puolestaan kasvattaa murtumariskiä. Ja erityisen merkityksellistä tämä matala energian saatavuus on luun terveydelle nuoruudessa, koska nuorilla urheilijoilla tämä pitkään jatkuva matala energian saatavuus voi estää luun huippumassan saavuttamisen. Luu yleensä kehittyy noin 20 ikävuoteen mennessä ja mikäli siihen ikävuoteen mennessä on ongelmia tämän energian saatavuuden kanssa, niin välttämättä se luu ei kehity siihen potentiaaliseen huippuunsa koskaan, mikä puolestaan suurentaa murtumariskiä koko loppuelämän ajan. Urheilijoiden tapauksessa tämä tarkoittaa, että luultavasti rasitusmurtumariski on kohonnut koko uran ajan, mutta myös tämä voi näkyä esimerkiksi vanhuusvuosina, jolloin helpommin on alttiina erilaisille murtumille, jotka voi sitten ihan jopa elinikään vaikuttaa. Luuaineenvaihduntaan lisäksi hyvin monet muut elimistön toiminnot kärsii tästä matalan energian saatavuudesta just monien hormonaalisien reittien seurauksena. Esimerkiksi just niin kuin aikaisemmin mainitsin, sukupuolihormonit laskee, minkä vuoksi lisääntymisterveys laskee. Välttämättä ei ainakaan ole mahdollisuutta saada lapsia siinä aikana, kun tuosta RETSistä kärsii. Usein tilanne voi parantua, mutta totta kai siinä aina on riskejä, että ei palaudukaan normaaliksi. Lisäksi kolesteroli voi olla kohonnut tämän pitkäaikaisen matalan energian saatavuuden seurauksena, minkä vuoksi se voikin vaikuttaa negatiivisesti myös sydän- ja verisuoniterveyteen. Sitten kehon omat niin sanotut anaboliset eli rakentavat hormonit yleensä laskee tämän matalan energian saatavuuden seurauksena, mikä voi esimerkiksi heikentää kehon proteiinisynteesiä, mikä luonnollisesti ei ole positiivinen asia harjoittelun aikaansaamien adaptaatioiden kannalta. Kortisolitasot usein nousee, eli koetaan enemmän stressiä sen seurauksena, ja kilpirauhashormonit laskee, jolloin myös aineenvaihdunta laskee. Ja tämä on ehkä erityisen merkityksellinen asia tämän päivän muiden luentojen kannalta, että jos meillä on pitkään matala energian saatavuus,
kroppa alkaa usein laskea sitä aineenvaihduntansa, mikä tekee todella vaikeaksi sitten myös sen painon pudotuksen jatkossa. Matala energiansaatavuus vaikuttaa luonnollisesti myös mielenterveyteen. Se voi aiheuttaa niitä mielenterveyden häiriöitä, mutta toisaalta olla myös seurausta niistä. Häiriintynyt kehonkuva tai syömiskäyttäytyminen voi olla retsin taustalla, mutta ei kuitenkaan ole sen edellytys. Ja sen lisäksi, että näihin liittyy syömisen rajoittamista, niin niihin voi myös liittyä eräänlaista pakonomasta yliharjoittelua, jolloin urheilija harjoittelee enemmän kuin hänen välttämättä olisi tarpeen tai järkevää harjoitella kehittyäkseen optimaalisesti. Lisäksi myös masennuksen riski kasvaa matalan energian saatavuuden seurauksena, mikä luonnollisesti tai ei ole kovin yllättävää, kun ottaa huomioon, että miten jo hetkellinenkin energiavaje helposti vaikuttaa negatiivisesti mielialaan. No, ei varmaan ole yllättävää, että nämä kaikki asiat vaikuttaa helposti myös suorituskykyyn. Ehkä se kaikista olennaisin asia on se, että mikäli urheilija on loukkaantunut tai sairaana, niin hän ei pääse osallistumaan harjoituksiin tai kilpailuihin, mikä luonnollisesti on myös suorituskyky pitkällä aikavälillä tai kyseisenä päivänä, jos ei pääse starttaamaan, niin heikentävä asia. Mutta sen lisäksi muun muassa harjoitusvaste ja palautuminen voi heikentyä ja monet eri suorituskyvyn osa-alueet. Yhtenä esimerkkinä on myös hyvä ottaa esille se, että tämä energian saatavuus voi merkittävästi vaikuttaa myös erilaisten ylikuormitustilojen riskiin. Mitä enemmän harjoitellaan, sitä enemmän kulutetaan myös energiaa, ja mitä enemmän pystytään sitten energian saannin avulla täyttämään tätä energiankulutusta, niin sitä paremmin yleensä palaudutaan. Ja sen vuoksi ylikuormittuminen tai alipalautuminen voi olla myös energia- tai hiilihydraattivajeen aiheuttamaa. Ja itse asiassa jopa niin sanottu ylikunto voi olla tämän retsin aiheuttamaa tai jopa väärin diagnosoitu rets. Ylikunnolla ja retsillä on pitkälti samoja oireita. Esimerkiksi hormonaaliset muutokset on hyvin samankaltaisia näissä molemmissa, minkä vuoksi näiden diagnosointi ja erottelu on itse asiassa aika vaikeaa. Ja olisikin hyvä, että aina, jos epäillään erilaisia ylikuormitustiloja, niin myös selvitetään sitä, mikä sen urheilijan ravitsemuksen tilanne on, että saako se varmasti energiaa ja voiko tilanne jopa ratketa pelkästään sen asian korjaamisella. Tässä on mun omasta väitöstutkimuksesta esimerkki. Tässä tutkimuksessa tutkittiin erilaisia vertikaalihyppyjä sekä submaksimaalisen juoksumattotestin muutoksia ennen ja jälkeen 5 päivän harjoitusleirin U18 maajoukkuehiihtäjillä. Ja tämän leirin aikana kerättiin harjoitus- ja ruokapäiväkirjat, joiden avulla arvioitiin energian saatavuus näille urheilijoille. Ja havaittiin, että ne urheilijat, joilla energian saatavuus oli matalammalla tasolla, niin heillä todennäköisemmin myös nämä vertikaalihyppyjen tulokset heikkeni. Tässä kuvassa nähdään reaktiivisuushyppy, millä tarkoitetaan siis päkiähyppyjä, joissa pyritään hyppäämään mahdollisimman korkealle mahdollisimman lyhyellä kontaktiajalla, mutta myös kevennyshypyn hyppykorkeus korreloi varsin samalla tavalla. Sitten havaittiin, että myös veren laktaattipitoisuuden ja koetun kuormittuneisuuden eli RPE-arvon suhde laski enemmän niillä urheilijoilla, joilla tämä energian saatavuus siellä leirillä oli matalampaa. Ja aikaisemmista tutkimuksista tiedetään, että tämä laktaatin ja RPE-suhteen lasku on yhdistetty ylikuormittumiseen. Eli käytännössä urheilijat kokivat tietyn laktaattitason raskaampana tämän leirin jälkeen kuin ennen sitä, erityisesti niissä tapauksissa, että se energian saatavuus on ollut matalampaa. Sitten hypätään tämmöiseen kansainvälisempään tutkimukseen, jossa toki on suomalainen kirjoittaja. Tämä on varsin uusi tutkimus. Tässä tutkittiin RETS-markkereiden esiintyvyyttä kanadalaisilla urheilijoilla. Ja verikokeitten, kyselylomakkeiden ja luuntiheysmittausten perusteella heidät jaettiin erilaisiin retsin riskiryhmiin. Ja tästä voidaan ehkä poimia erityisesti se, että kun katsotaan, missä urheilijan tasoryhmissä tätä retsin riskiä erityisesti esiintyy, niin sitä on sekä absoluuttisesti että suhteellisesti aika paljon enemmän tuolla kansallisella tasolla. Sitten kun mennään huipputasolle
niin siellä ei itse asiassa punaista väriä näy ollenkaan, mikä viittaisi siihen, että todella vaikeaa on edetä missään lajissa ihan absoluuttiselle huipulle, jos näistä vakavista RETS-oireista kärsii. Samassa tutkimuksessa tutkittiin luuntiheyttä näissä eri riskiryhmissä, ja koska luuntiheys oli yksi luokitteluperuste, niin on aika luonnollista, että myös niitä esiintyi aika paljon, tai matalaa luuntiheyttä esiintyy aika paljon enemmän täällä korkeimmissa riskiryhmissä. Mutta sitten kun katsotaan, mitä tapahtui parin vuoden aikana siitä, kun tätä dataa kerättiin, niin huomataan, että rasitusmurtumia esiintyi huomattavasti enemmän niillä urheilijoilla, joilla tämä RETSin riski oli todettu korkeaksi täällä kartoituksissa, mikä hyvin taas kerran osoittaa, että merkittävästi kohonnut riski rasitusmurtumille on silloin, jos näistä RETS-oireista kärsii. Sitten katsotaan vähän toista tutkimusta, jossa sitten tutkittiin tällaista varsinaista RETSin riskiryhmää, eli kestävyysjuoksijoita ja kilpakävelyitä. Tässä tutkimuksessa tutkittiin sekä suomalaista ryhmää että sitten kansainvälisen tason ulkomaalaisia, jotka leireili Flagstaffissa. Ja nämä ulkomaalaiset koostuvat yhdysvaltalaisista, kanadalaisista ja australialaisista. Ja havaittiin, että tähän tutkimukseen osallistuneista hyvän kansallisen tason suomalaisjuoksijoista niin puolilla naisista oli amenorrea ja jopa yli puolista miehillä matala testosteroni. Täällä kansainvälisellä tasolla esiintyvyys oli edelleen runsasta, mutta kuitenkin vähän harvinaisempaa. Ja sitten kun katsotaan taas, että miten nämä kuukautiskierron häiriöt tai matala testosteroni yhdistyi tähän rasitusmurtumariskiin, niin urheilijat, joilla oli tämä amenorrea tai matala testosteroni, niin hyvin todennäköisemmin heillä oli ollut yksi tai useampi rasitusmurtuma uransa aikana. Sitten siirrytään suomalaisiin nuoriin ja katsotaan näitä ongelmien esiintyvyyttä vähän eri lajiryhmissä. Aika nopealla silmäyksellä voidaan todeta, että riski, että näitä amenorrea esiintyy, on aika paljon suurempi täällä juoksijoiden parissa, etenkin nuorilla urheilijoilla. Kun taas sitten hiihdossa, vaikka kulutetaan paljon energiaa, niin ollaan aika paljon turvallisimmilla vesillä. Sen lisäksi yhdessä toisessa tutkimuksessa selvitettiin takautuvasti, minkä verran suomalaisilla urheilijoilla on esiintynyt tätä amenorreaa jossain uravaiheessa, ja noin kolmanneksella sitä tässä tutkimuksessa havaittiin. Mutta on syytä huomioida, että tässä tutkimuksessa 64% osallistujista oli kestävyysjuoksijoita, mikä varmasti nosti tätä esiintymyslukemaa suhteessa siihen, että oltaisiin jokaiselta Suomen urheilijalta tätä asiaa kysytty. Ja se, mikä on merkittävää, niin jälleen todettiin, että se amenorrean esiintyvyys oli yhteydessä runsaampiin vammoihin tai jopa uran päättymiseen vamman vuoksi. No, miksi urheilija sitten ajautuu energiavajeeseen? Joissakin tapauksissa se on ihan tahatonta. Urheilija ei yksinkertaisesti ymmärrä, kuinka paljon hänen pitäisi syödä, ja se ei ole ollenkaan harvinaista. Kestävyyslajit yleisesti kuluttaa todella paljon energiaa, ja jos vaan syö saman verran kuin ne ei-urheilevat luokkakaverit, niin riskit tälle matalalle energian saatavuudelle ja isoillekin oireille on silloin aika suuri. Ja sitten joissakin tapauksissa, jos harjoittelu on tosi kova, niin urheilijalla voi olla myös vaikeuksia jaksaa syödä riittävästi. Mutta sitten usein tämä matala energian saatavuus on tavoiteltu. Usein se liittyy haluun pudottaa painoa. Muun muassa halutaan parantaa suorituskykyä esteettisistä syistä, tiettyyn painoluokkaan pääsemisestä, mikä luonnollisesti ei ole kovin oleellinen asia kestävyyslajeissa, mutta sitten myös some, erilaiset kommentit esimerkiksi valmentajilta tai kavereilta voi tähän ajaa. Ja sitten tietysti syömishäiriöt tai häiriintynyt syömiskäyttäytyminen voi olla tämän energiavajeen taustalta. No, tänään puhutaan paljon painonpudotuksesta, ja koska tämä painonpudotus vaatii aina energiavajetta, niin se on aina riskipeli, johon ryhtymistä on harkittava tarkoin. On monia syitä, miksi ei pitäisi ryhtyä
pudottaa painoa ja niistä ehkä tärkein on se, että kyse on lapsista tai nuorista urheilijoista. Myöskään silloin, jos urheilijalla on jo valmiiksi palautumisongelmia, häiriintynyttä syömiskäyttäytymistä, muuten vaan psyykkisiä oireita, niin tähän ei pitäisi ryhtyä. Ja aina on myös tärkeää oikeasti ymmärtää, että missä lajeissa siitä edes voi olla suorituskykyhyötyä tai missä tilanteissa. Sitten jos meillä on täysi-ikäinen huippu-urheilija, harjoituskauden vaihe on sopiva ja sillä painolla tai kehon koostumuksella oikeasti ajatellaan olevan merkitystä suorituskyvylle, niin tätä painon optimointia voidaan harkita, mutta silloinkin se olisi syytä aina tehdä ravitsemusasiantuntijan tuella ja kilpailukauteen nähen sopivana ajankohtana. Painon optimoinnin lisäksi myös itse asiassa sen mittaamista tai siitä keskusteluukin täytyy välttää, jos siihen ei ole oikeasti tarvetta. Nuorilla urheilijoilla, kun erilainen ravitsemusosaaminen ja myös kehitysvaihe on vielä varhaisessa vaiheessa, niin kehon koostumuksen arviointia ei itse asiassa pitäisi tehdä ollenkaan, paitsi normaalia kasvukäyriä tulkiten. Ja huomiota kehon koostumuksen suorituskykyvaikutuksiin ei pitäisi nuorilla niin kuin olla ollenkaan. Sitten jos puhutaan kansallisen tason urheilijoista, niin edelleen olisi hyvä, että tähän kehon koostumukseen arvioitiin ja siitä keskusteluun, niin se on edelleen hyvin rajallista. Ja se keskustelu ja arviointi tulisi tapahtua ainoastaan terveysnäkökulmasta. Sitten jos puhutaan ihan huippu-urheilijoista, joilla on pitkälle kehittyneet taidot ymmärtää näitä ravitsemukseen ja painonhallintaan liittyviä asioita, niin silloin voidaan harkita periodisoitua lähestymistapaa tähän kehon koostumuksen optimointiin, mikä tarkoittaa sitä, että koko ajan ei yritetä olla ihan tikkiinsä viilattuja kisapainossa, vaan välillä oikeasti mahdollistetaan se riittävä energiansaanti, jotta niitä pitkäaikaisia oireita ei sieltä syntyisi. Luonnollisesti energiansaannin rajoittaminen vaatii myös yhden tai useamman energiaravintoaineen saannin rajoittamista. Ja energiaravintoaineiden saannin rajoittamisen lisäksi myös riski suojaravintoaineiden puutoksille kasvaa. Erityisesti raudan riittävyys on sellainen asia, mihin on matalan energian saatavuuden yhteydessä tärkeää kiinnittää huomioon. Matala energian saatavuus heikentää raudan imeytymistä ja myös jos syödään vähän, niin sitä rautaa aika helposti myös saadaan ravinnosta vähemmän. Ja luonnollisesti raudan puutoksella on aika merkittäviä vaikutuksia urheilijan suorituskyvylle. Lisäksi D-vitamiiniin ja kalsiumiin on syytä kiinnittää huomiota silloin, jos urheilijalla on matala energian saatavuus, koska se luuaineenvaihdunta muutenkin heikkenee ja sitten jos vielä siellä on puutoksia, niin voi olla edessä aika isoja ongelmia. Mutta hiilihydraatit, ne on urheilijan merkittävin polttoaine, etenkin tehoharjoituksen ja kilpailujen aikana. Ja sen vuoksi kestävyysurheilijoiden tarve on huomattavasti kohonnut ja voi myös vaihdella harjoituspäivien ja jaksojen välillä. Keholla on rajallinen kapasiteetti varastoida näitä hiilihydraatteja, minkä vuoksi on tärkeää, että nämä hiilihydraattivarastot täytetään kovien kuluttavien treenien välissä. Ja miksi se on sitten tärkeää? No, kun hiilihydraatit loppuu, niin taloudellisuus heikkenee ja lopulta myös se kovan tehon ylläpito muuttuu mahdottomaksi. Eli energiaa toki saadaan muualtakin kuin hiilihydraateista, pääasiassa rasvakudoksesta, mutta sieltä sitä ei kyetä saamaan yhtä pienellä hapenkulutuksella eikä myöskään yhtä nopeasti sen kovan tehon mahdollistamiseksi. Lisäksi on syytä huomioida, että matala energian saatavuus esiintyy yleensä samanaikaisesti matalan hiilihydraatin saatavuuden kanssa. Ja itse asiassa viime aikoina aika monessa tutkimuksessa onkin havaittu, että nimenomaan tämä matala hiilihydraattien saatavuus, riippumatta siitä mikä se energian saatavuus on, niin on yhdistetty moniin retsin oireisiin. Esimerkiksi vastustuskyky, luun terveys, aineenvaihdunta ja raudan imeytyminen voi heiketä pelkästään matalan hiilihydraatin saatavuuden seurauksena, vaikka energian saatavuus olisi riittävää. Ja voikin olla, että itse asiassa ainakin osittain nämä suhteelliseen energiavajeeseen ja retsiin liittyvät oireet tosiaan selittyy nimenomaan tällä matalalla hiilihydraatin saatavuudella. Eikä oikeastaan tiedetä, että kumpi näistä sitten on merkittävin retsin aiheuttaja, energia vai hiilihydraatit, todennäköisesti jossain määrin
molemmat. Mutta sen vuoksi hiilihydraattien rajoittamiseen täytyy aina suhtautua tosi kriittisesti, että sen lisäksi, että se vaikuttaa merkittävästi kestävyysurheilijan suorituskykyyn ja palautumiseen, niin sillä voi myös olla isompia terveydellisiä haasteita. Jälleen otetaan yksi esimerkki mun väitöstutkimuksesta. Tässä seurattiin useammassa harjoituskauden vaiheessa nuorten naishiihtäjien ravitsemusta sekä suorituskykyä, ja havaittiin, että nämä urheilijat, jotka oikeastaan kaikissa kauden vaiheissa keskimäärin sai enemmän hiilihydraatteja, niin tyypillisesti oli myös niitä, jotka suoriutuivat paremmin nuorten SM-kisoissa. Eli heillä oli matalammat FIS-pisteet nuorten SM-kisoissa. Ja samaan tapaan havaittiin, että nämä urheilijat, jotka pääsääntöisesti söi enemmän hiilihydraatteja, niin heillä oli myös korkeampi maksimihapenotto, mikä tietysti ei voida täysin tietää syitä näille havainnoille, mutta todennäköisesti ne urheilijat, jotka on omaksunut ne ravitsemustottumukset, jotta he saa riittävästi hiilihydraatteja pitkin harjoitusvuotta, niin he ovat kyenneet myös palautumaan harjoittelusta, pysynyt terveenä ja sitä kautta kehittynyt pitkällä aikavälillä paremmalle tasolle. Sitten proteiini. Proteiinit toimii kudosten rakennusaineena ja rakennusprosessien stimuloijina. Niitä siis tarvitaan harjoittelun aiheuttamien lihasvaurioiden korjaamiseen ja uusien vahvempien solurakenteiden muodostamiseen. Ja tässä yhteydessä on tärkeää huomioida, että myös kestävyysadaptaatiot vaatii proteiinisynteesiä. Sen avulla esimerkiksi saadaan tuotettua entistä enemmän tai vahvempia aerobiseen energiantuottoon osallistuvia entsyymejä ja mitokondrioita. Kestävyysurheilijan päivittäinen tarve on semmoinen noin 1,5–2 grammaan per painokilo, mutta energiavajeessa tai erittäin kovilla harjoitusjaksoilla se tarve saattaa nousta jopa sinne 2,5 grammaan per painokilo lihasmassan säilyttämiseksi ja adaptaatioiden maksimoimiseksi. Mutta edelleenkään liioitella ei kannata, koska ylimäärä käytetään energiaksi tai varastoidaan rasvakudokseen. Energianlähteenä proteiinit ei ole yhtä tehokas kuin hiilihydraatit, ja puolestaan esimerkiksi jos halutaan sitä painoa optimoida, niin se rasvakudokseen varastoitu proteiini ei luonnollisesti asiaa edesauta. Rasva on ruokavalion välttämätön komponentti, se on energianlähde, solukalvojen rakennusaine, auttaa rasvaliukasten vitamiinien imeytymistä sekä sisältää välttämättömiä rasvahappoja. Ja yleensä tämä rasvan määrän rajoittaminen on suorituskyvyn kannalta järkevin tapa rajoittaa energiansaantia. Hetkellisesti sitä voidaan rajoittaa noin 0,5–1 grammaan per painokilo vuorokaudessa, mutta pidemmällä aikavälillä se rasvan saannin olisi hyvä olla yli 1 gramma per painokilo vuorokaudessa. Mikäli rasvaa rajoitetaan, niin on syytä kiinnittää erityishuomiota sen rasvan laatuun, jotta esimerkiksi pystytään varmistamaan rasvahappojen riittävyys. Jälleen voi ottaa yksi esimerkki mun väitöstutkimuksesta. Katsotaan vähän, että miten tämä ravinnonsaanti nuorilla urheilijoilla yleisesti toteutuu. Nämä havainnot aika paljon muistuttaa myös sitä, mitä muissa tutkimuksissa on havaittu. Tässä tutkimuksessa tutkittiin ravinnon saantia harjoitus- ja ruokapäiväkirjojen avulla peruskuntokaudella, kilpailuun valmistavalla kaudella, kilpailukaudella, siirtymäkaudella ja peruskuntokaudella vuosi näiden ensimmäisten päiväkirjojen jälkeen. Ja havaittiin, että itse asiassa tuo energiankulutus eli punainen viiva pysyy aika tasaisena koko ajan ja energian saanti aika hyvin seuraili tuon harjoituksen energiankulutuksen käyrää. Siirtymäkaudella molemmat oli hieman matalammalla tasolla. Ja sen seurauksena energian saatavuus pysyi varsin tasaisella tasolla koko ajan, mutta kuten tässä nähdään, niin oikeastaan koko ajan oltiin siellä alle optimaalisen tason. Luonnollisesti osa urheilijoista on ollut tuolla optimaalisella tasolla ja on ollut myös paljon urheilijoita, jotka on ollut keskimäärin tuolla alle 30, eli siellä matalan energian saatavuuden tasolla. Mutta keskimäärin oltiin täällä tasolla, jolla välttämättä ei vielä ole vakavia ongelmia, mutta kuitenkin ollaan semmoisella tasolla, mikä voi pitkällä aikavälillä kuitenkin vaikuttaa negatiivisesti siihen, miten ne urheilijat palautuu ja kehittyy. Sitten kun katsotaan energian ravintoaineita, niin huomataan, että hiilihydraateissa jäädään oikeastaan aika alas. Ja
suositellun tason alapuolelle. Proteiinia ja rasvaa sen sijaan saadaan suositellusti. Ja kun vaikka muistetaan sieltä aiemmin, että se korkeampi hiilihydraatin saanti oli yhteydessä siihen, että urheilijat menestyy paremmin, niin tämä on ehkä semmoinen asia, mihin urheilijoiden olisi syytä kiinnittää lisää huomiota, että sieltä ravinnosta oikeasti saadaan riittävästi hiilihydraatteja tukemaan sitä urheilijana kehittymistä. No, yksi asia, mikä voi sitä edesauttaa, että sitä ravintoa saataisiin riittävästi, niin on se, että urheilijat oikeasti tietää, että sitä olisi ehkä syytä syödä enemmän. Tässä mun väitöstutkimuksessa esimerkiksi havaittiin, että urheilijat, joilla oli kyselylomakkeen perusteella parempi ravitsemusosaaminen, niin heillä todennäköisemmin myös energian saatavuus oli paremmalla tasolla. Ja päinvastoin, jos se ravitsemusosaaminen oli heikkoa, niin todennäköisesti siellä myös sitä matalaa energian saatavuutta esiintyi enemmän. Ja samaan tapaan myös hiilihydraatin saanti oli yleisesti korkeampaa urheilijoilla, joilla ravitsemusosaaminen oli paremmalla tasolla. Hyvä, vedetään vähän yhteen. Eli matala energian saatavuus vaikuttaa negatiivisesti urheilijan terveyteen ja suorituskykyyn. Energian saannin rajoittaminen tarkoittaa myös energiaravintoaineiden saannin rajoittamista, mikä voi sitten aiheuttaa suorituskykyyn ja harjoitusadaptaatioihin liittyviä haasteita. Ja painonpudotus on aina tasapainoilua matalan energian saatavuuden aiheuttamien riskien ja mahdollisten suorituskykyhyötyjen välillä, minkä vuoksi sitä on aina harkittava tarkoin ja toteutettava asiantuntevassa ohjauksessa. Vaikka tässä nyt on pitkään puhuttu tästä matalasta energian saatavuudesta ja sen ongelmista, niin ei se loppujen lopuksi kuitenkaan ole aina niin monimutkainen asia. Et yleisesti, jos se energiansaanti on riittävää, niin urheilijalla on energinen olo, hyvä vireystila, se palautuu hyvin, kuukautiset on säännölliset ja kehonpainossa ei tapahdu suuria ongelmia. Sitten jos yhdessä tai useammassa näistä alkaa olla ongelmia, niin silloin on ehkä syytä kiinnittää lisää huomiota siihen, että onko se energian saatavuus mahdollisesti riittävällä tasolla vai ei. Kiitos mielenkiinnosta ja nyt mielelläni vastaan kysymyksiin, jos sellaisia tulee tai jos myöhemmin tulee jotain kysyttävää, niin tuosta ruudusta löytyy yhteystiedot, mihin sitten voi olla yhteydessä. Kiitos.